Kokoomuksen keulakuva Lauri Ylönen on maailmanluokan rock-artisti. Yhtyeellä on vankka fanipohja Euroopassa ja he ovat tuttu näky suurilla rock-areenoilla. Rasmus on myynyt noin 3,5 miljoonaa levyä sekä saavuttanut lukuisia kulta- ja platinalevyjä useissa maissa. Bändin viides levy Dead Letters on toistaiseksi myydyin suomalainen albumi maailmalla. Tänä vuonna Lauri on kokeillut siipiään myös sooloartistina. Lauri Ylönen! Hyvää päivää. Aika posta, vähän aplodeista meinaat tulla loppua. Kerro mulle, mikä on suurin määrä jengiä, jolle sä oot esiintynyt yhden kertaa? No mitä tossa videossa oli, niin tossa oli vähän päälle 100 000. Vähän päälle 100 000. Pidettiin akkarikeikka. Okei, okay, mahtavaa. Täällä ei ole ihan 100 000. Vähän vajaa, mutta käsittääkseni 1 000 000 katsoja pitäisi katsoa ruudun toisella puolella. Sulla on ehkä vähän jotain ideaa siitä, miltä meidän kilpailijoista tuntuu tänään, vai kuinka? Joo, tää on paha meistä vetää. Mä toivotan sulle onnea tässä rankassa duunissa, joka tänään sun osaltaan tuomarointi. Saat kävellä pöydän taakse. Kiitos. Hyvä yleisö, Lauri Ylönen. Jeps, AC/DC. Yes. Biisivalinta oli hyvä, sopii sulle helvetin hyvin. Sä oot hauska haamo, koska sä oot aika tollanen lempeä nallekarhu. Mut kuitenkin sun periaatteessa varmaan voi myös saada turpaa, jos tulee semmoinen tilanne, että sun on sopiva niinku ristiriitainen kaveri. Mutta vähän liikaa fillasit tota samaa. Should be. Pari kertaa olisit keksinyt jotain uutta sinne. Hyvä oli tuolla. Joo, ei... Oh yeah, voittaja aineesta. Varmaan voitat koko skaban, mutta varo, ettet retroille liikaa. Toi letti on nähty ennenkin nimittäin. Mut tosi hyvä meininki. Voisit suoraan liittyä Bon Herzen Brothersiin tolla menolla. Mutta mun täytyy tunnustaa, että mä en tiennyt tätä biisiä. Ja se jätti sen takia mut vähän kyynämäksi. Niin. En ollut salettia. Joo, sä olit ehkä vähän ajatuksissas, kenties, mutta mun täytyy sanoa, että sä oot mun suosikki, hahmo. Ihan niinku magee meininki, tommonen eläin. Kiitos, mulla oli kiva. Hei, nimenomaan. Sulla on mun mielestä paras ääni näistä kaikista jäljellä olevista hahmoista, mutta vähän toi habitus ei ole ehkä ihan niin timanttinen kuin jollain muulla. Ja sitten kun tämä ei ole kuitenkaan X-Factor, niin tässä pitäisi olla vähän niin kuin sekin puoli kuosissa. Et katsotaan, riittääkö voittoon. Fantastinen biisi. Saprikoin, että vain tanko puuttui lattiasta. Ja se oli siis kohteliaisuus. Nyt tuossa oli sellaista hyvää seksikästä meininkiä, mitä tässä ei ole vielä tähän asti näkyy. Kyllä, ehdottomasti. No aika siistii. Oletko sä Rasmuksen fani? Tykkäätkö sä Laurista? Kyllä mä tykkään aika paljon. Okay. Onko se sinkku? No ei tarvi kertoa. Hyvä. Esittää.